Tervetuloa Mestisottelu JYP Akatemian HCK-välisen ottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi jatkojen jälkeen 3-4 HCK:n voitoksi. Otetaan valmentajien kommentit ja Joni Petrell HCK. Joo, kiitoksia. Meidän osalta ainakin oli aika takkunen suoritus, että ei oikein päästy kertaakaan siihen JYPin tempoon mukaan, että ne kyllä vei tuota peliä aika hyvin, että tavallaan ihan tyytyväinen tuohon kahteen pisteeseen, mutta totta kai sen tuttaa sitten se, että johdettiin kahdella maalilla pari kertaa ja aika onnekkaastikin sitten ylivoimalla, mutta toisaalta ansaitustikin, niin JYPi tuli tasoihin ja oikeastaan se tasoituksen jälkeen me pelattiin omalla tasollamme siinä se vika noin kymppi, että siinä jalka liikkuu ja kiekko liikkuu, eikä oltu Venkretskiä siinä hyökkäys sinisellä, ei riplattu kaikkien läpi, vaan vähän niin kuin suoraviivaisempaa touhuun ja se parani ja sitten tuli jatkoajalla siihen pikkupalkinto. Eipä tässä oikein muuta. Kiitoksia ja sitten Jukka Ahvenjärvi, JYP Akatemia. Meiltä oli erittäin vahva tuleminen tähän otteluun ja se meni niin, ensimmäiseen ylivoimaan asti se meni ihan ok, mutta sen jälkeen pelin rytmi katosi meiltä ihan täysin. Se oli mun mielestä enemmänkin vastustaja hyvyyttä. Nopealla pelin kääntämisellä, rytmittämällä peliä sillä tavalla, että tulee välillä pitkää syöttöä, välillä lyhyttä syöttöä. Me ei oltu ihan siinä rytmissä mukana ja pelattiin huonosti se ensimmäinen maali, mistä vastahyökkäyksestä kaksi vastaan ykkösestä. Vastustaja tekee maali ja me ei oltu siinä todellakaan mukana siinä. Tällaisia virheitä ei oikeasti voi tulla, jos ne käydään ne asiat läpi ja tiedetään tasan tarkkaan, mitä sieltä on tulossa. Tärkeää kuitenkin, että joukkueella usko riitti tuossa pelissä tehdä ne asiat. Pieniä muutoksia tehtiin koko ajan siellä pelutuksissa ja myös pakosta siellä yksi pakki putosi tuossa pelistä pois ja kavennettiin aika paljon sitä ryhmää silloin ja kolmas erä mentiinkin sitten jo aika kapella ja kaksi ylivoimamaalia ne aina lämmittää totta kai. Sitkeä nousu, yksi piste, noustiin pois jumbosijalta, askel kerrallaan nostaa ylöspäin. Harmittaa tietenkin jatkoajan tappio. Ehkä sitten kuitenkin loppujen lopuksi joukkue, joka yleensä aina tekee enemmän maalia, niin voittaa ottelua. Kaksi pistettä teille Keravalle, onneksi olkoon. Kiitos. Kiitoksia valmentajat. Jos nyt on kysyttäviä, niin se on mahdollista medialle. Jos ei kysyttäviä ole, niin päätän tämän tilaisuuden tähän ja toivotan HCK:lle oikein hyvää kotimatkaa. Kiitos.